kestä. Kesä, es 3 × 3 × 500 × 3 × 3 + 519. You do the math, boy. Mennä. En oo veneelle, mulla nakiaka, vaikka en oo levi. En ku saata. Kun pizza alkaa tökkiä, niin ota vaikka kala. Mä vedän kyrkää kaikil mausteel. Futus en ole kiikarissa kissa. Please ei täydellinen ympyrä. Vamos a la ropa, pari pilko taivaalla. Kari! Tämä sen on vene uppoaa! Me hukutaan! Niin. Tai sit me voidaan uida tuohon rannalle. Pelastakaa makkarat! Tää mukaan. Entä tää? Ei. Vamos a la playa. Hei.